Grabando. Leonides puolisoni. Leonides kuninkaanne. Leonides ja hänen miehensä ovat kuolleet. Tämä sota ei ole meidän intohimo, vaan vihollisemme uhkasi vapauttamme, pakottaen meidät sotatulille ja pyyhkien pois nuoruuden ja elämän hehkun, joka vielä hetki sitten loisti silmissämme. Pakottaen poikamme kasvavan miehiksi liian varhain. Annan kaiken myötätuntoni ja ääneni niille, jotka eivät sodan keskellä tule kuulluksi. Äidit, tyttäret, isät, veljet, 100 000 perheet, jotka kärsivät. Heidän takia meidän täytyy jatkaa taistelua. Edesmennyt puolisoni kysyi minulta kerran, mitä voi tehdä kuningas pelastaakseen valtakuntansa, jos lait, joita hän on vannonut puolustavansa hengellään, estävät häntä tekemästä mitään. Mutta kysymys ei ole, mitä voi tehdä kuningas, tai mies, tai viikinki. Haluan, että kysytte, mitä tekisi vapaa mies, vapaa ihminen? Tämä tuuli, tämä koston, uhrauksien ja vapauden tuuli vie meidät vielä voittoon. Tämä kun ei ole mikä tahansa maailmankolkka. Tämä on pohjoinen.